Joo, se tuli 1000 tilaa ja kanavalla täytteen. Siitä iso kiitos vaan kaikille tilaajille. En olisi ikinä niin kuin arvannut. Tai kun ensimmäisiä videoita laitoin YouTubeen, niin ajattelin, että laitanpahan muutamia. Ja sitten on tullut laitettua vähän enempi. Mukavaa terapia hommaa. Oman työn pahella. Arvelin nyt tuon 1000 tilaajan, kun 1000 tilaajaa tuli täyteen, niin että tehdään tämmönen pien arvonta. Ja arvonnassa palkintona on kaksi tämmöstä Pärttyläisen tekemätä, eli kirpun vapaa, joko tämmönen oranssi tai vihreä päinen, en ole vielä päättänyt, tai kummatkin. Ja siinä tietysti siimat, puolikarbonitapsi ja sitten meikäläisen tuunaama Realistics S-paitsi, millä on kallaa tullut. Tässä tätä nyt oikeastaan ei ole tuunattu, siinä on pikkusen niin mustaa selkää laitettu tuo hyvin vähän. Mutta tämä saa niin kuin monelle järville olla tummempi. Eli tämä selkälinja saa olla melkein tähän väriin, hologrammin väriin asti niin kuin tumma. Niin silloin se on hyvin lähelle muikun näköinen. Jos on semmoinen järvi, missä on muikkua, niin vaan se ollut kova. Ei sitten mihinkään päin. Joo, eli kaksi tämmöstä settiä. Voittajalle ja pidetään arvonta ensi viikon keskiviikkoon. Ensi viikon keskiviikkoon kello 18 vaikka ratkii voittaja. Ja tässä arvonnassahan ei sitten tietenkään ole Facebook, eikä YouTube, eikä Instagram, eikä mikään taho mukana. Että tää on minun oma järjestelmä juttu. Että ei ole muita tahoja tässä, eikä kaupallista yhteistyötä tuotevalmistajien kanssa. Joo, Pilikillä tuli käytyä nyt maanantaina, eli tämä video tulee ulos nyt todennäköisesti lauantaina, niin maanantaina kävin Pilkillä ja oli kovaa pakkaskeli silloin. Ja puhelimesta loppuvirrat, GoProsta loppuvirrat, Powerbankista loppuvirrat, kaikki vehkeet temppuli, eli en saanut läheskään kaikkea kuvattua. Mutta hyviä kaloja tuli. Että semmonen ehkä 12 astetta oli pakkasta ja tuuli varmaan 6 metriä. Oli aika haasteelliset olosuhteet kuvata, mutta ahventa tuli ihan mukavasti. Kaikkea ei saatu videolle, mutta osaa saatiin. Lähdetään katsomaan se video tuossa samalla ja vielä kerran iso kiitos kaikille kanavatilaajille ja osallistukkaa arvontaa. Ja niin, ja kun osallistutte arvontaa, niin kirjoittakaa kommenttikenttään, että no kirjoittakaa, että mukana. Ja sitten kun osallistutte arvontaan, niin katsokaa, että tietysti varmaan jokaisella nykypäivänä on sähköposti, Facebook tai Instagram, että minä pystyn laittamaan sitten viestiä voittajalle. Tai voittaja laittaa mulle viestiä, kun minä julkaisen sen siellä kommenteissa sen voittajan, niin laittakaa sinne sitten voittaja laittaa mulle sinne viestiä sitten. Joo. Näin se meni. Sitten kun katkesi ajatus, mitähän mä olin sanonut? Niin joo, laittakaa myöskin kanavatilaukseen. Eli nuorempi väestöhän tietääkin, että siellä on se, kun video on ja siinä lukee saadeteksti, että mitä sinne videossa tapahtuu, niin sille vieressä lukkee sinne tilana.
vanhemmat ihmiset ei välttämättä tiedä sitä, eikä uskalla painaa, niinkin on kuullut, että se, niin kun, se tilaus edellyttäisi jotakin. Sehän on vähän harhaanjohtava se tila, koska sä et käytännössä kahtoo tilaa mitään. Se vaan tulee se, sinä vaan jatkossa näet, kun minun tulee video, niin se YouTube ilmoittaa. Se ei sido sinua mihinkään. Että se olisi ehkä suorasanaisempi, jos se olisi semmoinen nappi, että siinä lukisi, että seuraa. Niin laittakaa kanava tilaukseen ja osallistukaa arvontaan. Ei tietenkään velvoita, että pitää tilata kanava, koska tämä arvonnan tarkoitus ei ole saada sille tilaajia lisää. Ainahan se mukavaa, kun tilaajia ja katsojia tulee lisää. Lähdetään katsomaan nyt se pilkkivideo. Ei muuta kuin seuraavaan kertaan. Ja keskiviikkona julkistetaan arvonnan voitto. Joo, ollaan järvellä. Huomenta vaan. Hättiin pikku kopasutus. Vähän kovaa keli on tuulla. Tuulla on aika paljon. Toistakymmentä astetta pakkasta. Tullu, ei tullu. Kävi kato vähän kokkelemassa. Ei tajua uskottu. Rauhaisella pian. Nyt tullu. Pieni. Pieni on. Sanomasta. Voisin herkkittä sieltä mennä. Vie lasketaan. Siinä kävi isompikin pyörähtämässä tuossa. Isompikin kävi tuossa. Hän näyttää. Nyt tullaan pohjasta iso tulenäkki. Paksuja viivoja. Joo, nyt on kaksi oikein isoa. Alempi varsinkin niin on todella iso. Tulee lisää. Tää ei oo kovin iso. No on tämä aika. Ihan vilekkala.
jäätyy tuo. Näet. Et nousi. Siitä ihan paikalla. Sieltä tullaan. Vähän nostamaan härnätään. Nyt se tullaan perässä. Otti. Lippunut kuin derrat. Vesi tuohon näyttää niin enemmän. On aika kova keli meidän. Taas tullut. Vähän pieni. No niin. Alempana iso tuolla. Saadaanko se herättyä? Ei. Sitten ei. Tää joutuu nyt härnäilemään. Lissäkin olisi. Joo, keli on vähän kovaa nyt. Tuulla hujottaa ja nyt nousu. En tiedä missä mä annan Siimo ja Kalloa. Kaksikin. Okay. Joo, hän on hermutti. Ihan ei kerki tehdä mitään, kato se nousoo tuosta. Ihan tuossa kanne alla. Puolitoista metriä kanne alla. Ja ajattelin, sai leuvolle, niin otti uudestaan.
Jos tonne vaan pölähtää siihen. Kahtakaapa siitä. Mikä noo? Tuli lissaa. Lähti parvi. Hirmu ahdetta.